Moikka moi ja tervetuloa taas uuden videon pariin, jossa mä nyt sitten vihdoin ja viimein näytän teille, mitä minä syön tämän päivän aikana. Ja mulla on tässä nyt sitten aamuhommat tehty, siis tarkoitan, että olen siistinyt tämän keittiön ja tehnyt samalla itselleni aamupalaa, eli puuroa. Mikä on siis, no eihän sitä nyt näe, mutta tää on tämmöstä mukavaa mössöä, missä on siis ihan vaan kaurapuuroa, 3 ruokalusikallisen verran, siis kaurahiutaleita, siihen vettä, se mikroon 8,5 minuutiksi. Sitten sen jälkeen, kun se tulee sieltä, niin heitetään siihen reilullinen ruokalusikallinen maitorahkaa. Periaatteessa voisi olla kyllä ihan 2,5 ruokalusikallista, koska se oli tosi reilu. Mä otin viimeiset, mitä oli enää niin kuin siinä paketissa jäljellä. Sitten sen jälkeen varmaan joku 2 desiä, 1,5 desiä. Ehkä 1,5 desiä on parempi. Niin, sokeritonta marjakeittoa. Ja normaalisti mä laittasin tähän vielä mukaan mustikoita, mutta en ollut muistanut niitä sitten laittaa tonne sulamaan. Ja minähän en jäisiä mustikoita laita, en ainakaan mielelläni. Joten mä syön tämmöstä mössyä nyt sitten tänään, eli siis tässä ei ole mitään tosiaan marjoja. Niin syön sen nyt tämmöisenä, se ei ole mikään ongelma. Mä olen tätä syönyt siis niin kauan kuin mä muistan, siis ihan lapsuudesta saakka, siis puuroa. Toki vähän eri variaatioilla, että no äitin tekemä oli yleensä aika suolasta. Mähän en laita siis mitään suolaa esimerkiksi tähän mun puuroon, että tää vaan menee semmosena. Siis että kaurahiutaleita, vettä, mikroon ja sitten marjakeitot ja noi maitorahkat ja se on siinä. Että ei mitään ylimääräistä suolaa, ei ylimääräistä siis makeutusta tarkoitan, niin kuin, että ei mitään sokeria tämmöistä laiteta, vaan ihan vaan tälleen. Että tosiaan äitin tekemä oli aina kauhean suolasta ja sitten se, mikä, siis, niin kuin mitä lapsuudessa söin, niin se oli siis sitä niin kuin kaurapuuroa voinökäreen ja maidon kanssa, ja mä en tykkää siitä yhtään, en. Siis se oli niinku, anteeksi nyt vaan, mutta aika kamalaa. Et sit tällä vanhempiten olen nyt keksinyt nämä marjakeitot ja maitorahkat, niin näillä tästä saa tästä puurosta niin oikein mukavan. Mä tykkään myös välillä syödä tuorepuuroa, mutta se on vähän taas jäänyt, että nyt olen tykästynyt taas takaisin ihan tähän peruspuuroon. Mut siis tätä aamupalaksi, ja sitten mä tein myös itselleni tietenkin kupillisen kahvetta. Niin meillä pitää aina olla kahvia tälleen aamulla, koska siis tuntuu, että en muuten siis lähde käyntiin. Ja mulla menee aina siis parisen tuntia, suurin piirtein joskus tunti, 1,5:stakin, että tunnista 2, sanotaan tälleen, yleensä kun meikäläinen niin kuin lähtee käyntiin. Ja mä pistin tänään tämmösen kivan raitapaidan, missä on avonaista vähän tuolla hihassa, koska mulla on taas tällä hetkellä tämmönen kuuma hetki. Eli siis mulla on siis, no, kuumat aallot ilman nyt mitään varsinaista hikipuuskaa. Niin totesin, että on parempi pistää vähän kevyempi paita nytten päälle, että sitten kun toi kuumuus menee ohitte, niin vaihdan jossain kohtaa, tai siinä kohtaa sitten jonkun varmaan pitkähihasen paidan, ehkä hupsarin päälle. Katsotaan vähän, kuinka kylmä mun tulee, koska tää on tätä mielenkiintoista, että mulla on niinku välillä kuuma, sit tulee kylmä, sit voi tulla taas kuuma, niin tämä on erittäin mielenkiintoista. Mutta siis nytten minä lähden syömään aamupalaa ja juomaan aamukaffetta. Joten tervetuloa mukaan päivääni ja katsomaan, mitä mä oikein syön tänään. Dödi, se olisi nyt sitten lounaan vuoro. Ja koska mä olen äärimmäisen laiska, mulla on siis kyllä kaikennäköisiä ideoita, mitä mä voisin syödä lounaaksi. Aika paljon niin kuin salaattipohjaisia ideoita. Mutta en mä vaan saa tehtyä niitä. Mä voisin ostaa kaupasta toki siis valmis salaattia, mutta en ole siihenkään taas lähtenyt yllättäen. Mutta siis nyt
sitten täältä otetaan ärsyttävää, kun se on tuolla jossain ihan viimeisenä. Ja sitten otetaan tota. Ja miksi täällä on tavarat taas ihan sekaisin? Toikaan nyt ei kuulu periaatteessa tuohon. Mut joo. Se on hyvä, kun jääkaappi on sekaisin. Syytän miestäni siitä. Mutta siis, nyt olisi tarkoitus tosiaan lounasta ottaa. Ja mä ajattelin, että mä otan siis tällaisen. Oho, tää katkoo mun naaman sopivasti. Mutta siis tällaisen. Eli Atrian kunnon arki nakkikastike mushilla. Ja sitten mulla on myöskin tarkoitus ottaa leipää. Eli siis tällaista. Ja siis ihan kokonaisen tällaisen otan itselleni, koska siis toi on ihan parasta, kun ottaa siis haukun tätä, sitten lusikallisen, mä syön lusikalla, kyllä, niin lusikallisen ja sitten kato keskenään syö niitä, niin ai, kun maistuu hyvältä. Siis ihan parasta. Tämä tohon. Mutta siis nyt täytyisi, saammeko tämän irti tässä? Ehkä. Ehkä saamme. Emme saa. Tämä menee taas ihan plörinäksi. Tämä on ärsyttävää näissä tämä suojakalvo, kun se ei tule koskaan yhtenäisenä, vaan aina se menee tälleen. Siis, tiettikö, miljoonaan osaan. Mut tämmöstä nyt lounaaksi. Ja sitten taas piristytään tähän päivään. Reilusti voita. Totta kai. Voisi kyllä syödä ihan niinku ilmankin tätä voita. Tai mitä? On kauhean, kun mä sanon aina voita, vaikka siis tämähän on margariinia. Tai mitä kasvilevite? Onko tää kasvi? Mun mielestä on kasvilevite. En tiedä. Voi olla, että ei ole. Ehkä mä en mainitse asiaa, niin en puhu väärin. Tolleen. Ja se olisi teen aika, koska kahvi loppui jo tuossa ennen puolta päivää. Olen siis kärvistellyt tässä nytten lounaan jälkeen, että teenkö vai enkö tee lisää kahvia. Sitten mä olin vaan niin, että en mä nyt enää kahvia tee, mutta nyt mulla oli semmoinen olo, että kyllä mä vähän tarvitsen itselleni jotain piristystä, niin mä totesin, että minäpä teen pitkästä aikaa itselleni teetä. Ja siihen me tarvitaan kuumaa vettä. Ei muuta kuin otetaan tosta joku toi minimimäärä. Minimimäärä ja sitten antaa ton tossa niinku tehdä taikojansa ja sitten me mietitään täältä mun isosta valikoimasta, että mitä otetaan. Pehmeä persikka, tää olisi kyllä aika hyvä. Mulla olisi myöskin mango. Tiedättekö? Vaihtoehtoja, mutta en tiedä mitä nyt ottaisin. Tää tarkoittaa sitä, että mun täytyisi ottaa toi sihti ja mä en tiedä missä se on. Joten mä otan varmaan ihan tommosen. Niin, no ehkä mä voisin ottaa tämmösenkin. Joo. Siis kun mulla on täällä tämmönen, niin täällä on siis paljon kaikkea. Niin mä voisin ottaa sadepäivän ilon, koska tää on oikeasti tosi hyvä. Ja nyt voi kuitenkin vielä juoda kofeiinia, joten ei väliä. En tiedä, kuin hyvin toi kohina muuten kuuluu tähän itse mikkiin, kun se mikki on nyt tässä.
No, anyways. Ja tietenkin käytämme samaa mukia, mistä join kahvia. Olen siis huudellut tämän, mutta tässä kyllä näkyy näitä ihania kahvirinkuloita. Koska olen tämän tänään ottanut ja mä olen hidas kahvijuoja, niin noita rinkuloita tulee valitettavasti. Mutta se ei nyt mitään. Mä pesen tämän sitten taas huomenna ennen kuin mä laitan tähän kahvia tai teetä. Mutta nyt mä en sitä sen enempää tiskaile, että tällä mennään. Ja mä tiedän, että siellä varmasti joku on, niin että olisin tiskannut sen tuossa vaiheessa. Niin joo, sä olisit varmaan tiskannut. Minä en tiskaa, minä en yksinkertaisesti jaksa välittää. Mä vaan haluan teetä. Plus, että toi on suhteellisen lämmintä ja pysyy lämpimänä. Toki muuta löytyisi myös termari, niin kuin muki, millä mä saisin ton pysymään vielä niinku entistäkin lämpimämpänä. Tai niinku siis pidempään lämpimämpänä, mutta joo. Ja kohta, no niin, kohta saamme. Noi. Lähes täyteen. Nyt meillä on teetä. Täällä ollaan taas ja se olisi välipalan vuoro. Mulla pikkasen venahti ton välipalan kanssa ja huomaan, että mulla on nytten pikkasen semmonen isompi nälkä, mikä on siis huono juttu. Et sen takia olisi parempi, jos nää menis tasaisemmin. Mutta siis otetaan täältä nyt kaikki mahdolliset, mitä tulen tarvitsemaan välipalassani tuolta. Joo. Elikkä luumua, minkä mä en heitä sitä tonne, vaan laitan sen sitten myöhemmin. Siis mä halkasen tämän, mutta mä laitan sen tähän nyt sivuun, koska nyt mä tein itselleni leipää. Mulla on siis edelleen kaksi leipää, mitä mä syön. Tai itse kolme, mutta siis tällä kertaa kaksi. Eli siis edelleen reissumiestä ja sitten tämmöstä pehmeetä. Mikä tää on? Mums. 100% kaura, täysjyvä kaurapalat. Tämmöstä. Niin mä otan yhden tämmösen, voitelen sen ja sit mä pistän kurkkua. Ja sit mä otan tästä en ota siis kokonaista tästä ruisleivästä, vaan ihan ton puolikkaan. No, onpas se nyt jäänyt kiinni, peevelisoiko. Nää on siitä kyllä hyviä, mutta ärsyttäviä vaan, että kun ne niinku kovettuu. Otetaan tuoltakin nyt toi yksi leipä. Ja laitetaan noin takas tonne kaappiin. Noin. Sitten voidellaan. Mä tykkään laittaa voita sillä lailla vähän reilummin. Koska why not? Noin. Tonkin voi laittaa. Ai niin, maitoahan me tarvitaan. Otetaan tosta noin sit tommonen ja no mulla on sopivasti tässä tämmönen iso veitti, niin otetaan se. Leikataan siitä nyt nopeasti tolleen ja sit noin ja niin saadaan viipaloitua muutama kurkkuviipale tohon noin tolleen nopealla vauhdilla. Sitten ne laitetaan tuohon leivän päälle, asetellaan, joo, ja nähdään samalla, että onko riittävä määrä. Kyllä meillä on. Kurkku takas kaappiin. Toi takas tonne. Mä nyt näytän nopeasti. Elikkä siis tässä on minun välipalani. Eli siis tämmönen ruileipä
pala, ei siis kokonainen, vaan puolikas siitä kokonaisesta palasta. Jotenkin hankala sanoa, reilulla määrällä margariinia ja sitten kurkkuleipä ja sitten tosiaan toi luumu, mikä on tuolla mun takanani, näkyy ehkä, kai, en mä tiedä, tuossa on jotakin tiellä, mutta siis luumu ja sitten vielä toi maito tuolta, mutta kun kädet loppuu. Yksi käsi tuli vapaaksi. Mut silti, no joo, mä tuun hakemaan ton luumun. Olen laiska. Juon suoraan maitotölkistä. Voin kuvitella, miten joku siellä räjähtää, mutta no, räjähtäköön. Näin mennään. Melkein unohdin, mut vaan melkein. Hellouta. Se olisi kuulkaas nyt illallisen vuoro. Mä en puhu illallisesta, koska kello on sen verran paljon, että voimme puhua illallisesta. Mutta kumminkin, niin nytten on sen aika. Ja mä olen siis ottanut jo itselleni siis lautaseen valmiiksi, että mun pitäisi näyttää se. Ottaa se tuosta ja näyttää se ja mennä syömään ja ottaa iltalääkkeet. Joo. Olisin voinut siis pitää sen tässä käsissäkin, mutta kun se on kuuma. Niin se on nyt tuolla. Toki siinä on salattia, että mä varmaan voisin tuosta salattikohdasta pitää paremmin kiinni, niin se ei olisi sitten niin kuumaa. Mutta siis odottakaas. Elikkä, tässä on tosiaan meikäläisen illallinen, päivällinen, miten se nyt ajatellaankin. Eli siis tämmöistä kunnon kotiruokaa ja kunnon annos. Täytyy oikein varovasti ottaa. Eli siis... Mites mä nyt saisin tää nyt teille näytettyä silleen oikein paremmin? Eli siis tässä. No, missäs? Uii! Näin. Tässä näkyy nyt tämä annos. En osaa taas hahmottaa, missä menee. Mut siis siinä on salaattia, sit siinä on perunaa, siis siinä on ihan hitokseen perunaa. Ja tosiaan jauhelihakastiketta, mun lempparia. Ja I am back. Mut siis tosiaan tämmöinen on nytten tänään tämän päivän, tai tästä on ollut aika monenakin päivänä niin kuin päivällisenä kautta illallisena, riippuen tosiaan siitä, että mihin kellon aikaan syödään. No useimmiten se on kyllä melkein illallinen, koska syödään niin kuin 7 kieppeillä, mutta kuitenkin tämmöinen, että annos on nyt pikkasen isompi mitä normaalisti, mutta kuitenkin ei mitään hätää. Tämä on siis aivan hiton hyvää ruokaa. Siis tämä jauheliha, kastike, peruna, muussaus juttu, koska minä tykkään aina syödä sen tolleen muussattuna. Ja oikein suu napsuu jo, kun on siis niin nälkä, niin tuoksuttelen tässä näin, joten en mä puhu enempää, vaan painun syömään tämän mun illalliseni. Ja sitten ollaan päästy siihen pisteeseen, että voidaan ottaa iltapalaa. Mulla on myöskin tässä pöydällä maito. Kaikki täytyy kerta näyttää. Ja mä olen myöskin päivän aikana juonut noin parisen litraa vettä. Että niitä juontikertoja en ole nyt valitettavasti esitellyt niin kuin joka kerralla, koska ajattelin, että se nyt on semmoinen perusjuttu, mitä kaikki tekee, eli juo vettä päivän aikana. Ja mä juon suurin piirtein aina sen parisen litraa plus sitten, että mitä saa sitä nestettä muuta kautta, mutta siis ihan vetenä, niin olen sen parisen litraa tänään juonut, mihin olen erittäin tyytyväinen. Se on mulla aina semmoinen vähän niin kuin kisa, että saanko sen 2 litraa täyteen vai enkö saa. Mut siis, nyt olisi aika esitellä mun iltapalani ennen kuin mä lähden syömään, eli yksi... kokonainen luumu, mikä olen siis puolittanut. Sitten on 2 porkkanaa, toinen vähän isompi ja toinen pienempi. Sitten on, mites me nyt saan näytettyä, mutta siis tuossa on 2 siis kananmunaa, siis jämät, koska pitää ne heitetä menemään. Mä olisin siis syönyt ne jo aika päiviä sitten, mutta koska pitää näyttää teille, että mitä minä nyt konkreettisesti syyn, niin... Mikähän ihme varjo mulle tulee tohon? No en tiedä. Mutta joo, siis jämäkananmunat. Mä siis tosiaan keitin itselleni 2 kananmunaa. Ja ne kananmunat on nyt sitten
näitten, no en tiedä kuinka hyvin näkyy, mutta näitten leipien päällä. Mulla on siis kaksi kauraa, siis 100% kaurapuikulaa. Ja niihin ei siis tule mitään muuta kuin noin, no, kaksi kananmunaa. Miinus noin jämäpalat tuossa noin. Siis noin ei siihen tule, ne mä syön sitten ihan semmosenaan. Mutta tota, että näihin laitetaan nyt sitten nämä hatut päälle. Siis näiden leipien päälle. Että tämän näköisiä leipiä niistä sitten tulee. Ja siis mitään muuta ei laiteta. Eli ei mitään voita, ei juustoa, ei kurkkua, ei mitään muuta. Että ihan vaan noi kananmunat tonne väliin. Ja maidon kanssa ykkösellä alas. No okei, ehkä muutama niinku pureskelu, mutta melkein ykkösellä alas. Niin tässä on minun hyvä iltapala. Ei nostata kauheasti noita mun verensokereita. Niin kuin, että nousee tietenkin ja sitten ne pysyy sillä aika tasaisena ennen kuin ne lähtee niin kuin tipahtamaan. Mutta tota, olen sen kokenut hyväksi, koska mä inhoan sitä asiaa yöllä, jos mä herään niin kuin nälkään. Se on semmoinen asia, mitä mä oikeasti jopa pelkään, että tulee niin kuin nälkä. Nälkä ja tämmöinen, että kun nykyään ei voi kerta enää mennä ottamaan banaania, että jos tämmöinen nälkä niin kuin nousee. Mutta siis näillä eväillä olen siis suurin piirtein koko ajan mennyt. Joskus vähän kevyemmin, joskus mä saatan syödä jotain tyyli niin kuin kanasalaattia, niin kuin kevyt kanasalaatti niin kuin illalla tai niin kuin iltapalaksi. Et se vähän vaihtelee, että mitä syön ja milloinkin. Mutta siis tää oli nyt tosiaan tämän päivän tämmönen, mitä söin tänään. Että tää nyt ei toki kerro ehkä semmoista kovin isoa kokonaiskuvaa mun syömisestä, mutta antaa semmoisen aika hyvän viitteen, että tällä tavalla mennään. Että vähän noi ruuat vaihtelee, että mitä milloinkin syön. Että välipalalla voi olla vaikka näkkileipää tai smoothie. Ne vaihtelee, mutta tänään olen tykännyt mennä tällä tavalla ja tää on ollut ihan hyvä. Ja näin. Mutta siis minä menen syömään ja tässä kohtaa kiitän ja kuittaan, että kiitoksia kun olitte mukana katsomassa, että mitä minä nyt tässä tänä päivänä söin. Ja me nähdään sitten ensi videon parissa, se olisi. Moi moi!